Oikein loistavaa sunnuntai-iltaa. Tämä on Formula 1 Studio. Ennen USA:n GP-starttia saamme muun muassa tunnelmia paikan päältä, esittelemme maailmanmestaruudesta taistelevan kolmikon sekä kuulemme Kimi Räikkösen viimeisimmät mietteet ennen kisaa. Tervetuloa mukaan! Panetaan heti alkuun paikan päällä Indianapolisissa kurkkaamassa tunnelmaa. Tomi, mikä siellä on fiilis? No, tunnelma ja fiilis täällä paikan päällä on todella uskomaton. Yleisö tuossa takana riehuu ja odottaa starttia. Ja odotettavissa on varmasti todellinen jännitysnäytelmä. No aivan varmasti. Tilannehan on kutkuttavan herkullinen. MM-sarjan kolmen kärki lähtöruudukossa käännetyssä järjestyksessä. Siinä on todelliset jännitysnäytelmän ainekset tällä iltapäivällä. Kyllä, ja kenenkään on varmasti turha esittää sellaista kysymystä, kenen puolella metin pallaan. No se on ihan varma. Me uskomme ainakin siihen, että tänään täällä Indianapolisin radalla juhlitaan historian toista suomalaisvoittoa. Hyvä pojat, niin uskotaan täällä kotisuomessakin. Kimi Räikkönen osoitti viimeistään eilen ajamallaan paalupaikalla, että hän taistelee edelleen tosi mielellä tämän vuoden maailmanmestaruudesta. Kärkimiehistä ensimmäisen ajovuorossa olleen Räikkösen aika kesti muiden hyökkäykset loppuun asti. MM-sarjaa johtava Michael Schumacher hävisi Kimille peräti 0,5 sekuntia ja niin ikään mestaruudesta kamppaileva Juan Pablo Montoyakin vajaat 30. Kolumbialainen starttaa tänään ruudusta 4 ja Schumi vielä kauempaa ruudusta 7. Eilisten aikajojen toinen oli Rubens Barrichello ja kolmas Olivier Panis. Ralf Schumacher oli 5, Fernando Alonso 6 ja David Coulthard 8. Formula 1:n tärkeimmät maat ovat Englanti, Saksa ja Italia. Varsinkin italialaiset ovat lajissa suuressa roolissa. Italialaisyleisö voisi olla jo pelkästään yhdestä syystä ylpeä maansa asemasta Formula 1:ssä. Italia isännöi MM-sarjassa peräti 2 Grand Prixtä, keväisin Imolassa ja syksyllä Monzassa. Mutta suurin ylpeyden aihe italialaisilla Formula 1-kannattajilla tifoseilla on ilman muuta Ferrari. Pienen Maranellon kylän asukkaista suurin osa elää jollakin tavalla kytköksissä talliin. Autotehtaan vieressä sijaitsevassa Ferrarin museossa vierailee vuosittain lähes 180 000 kävijää. Ferrarin merkitys autourheilun kuninkuusluokalle on mittaamaton. Se on instituutio, jolla on periaatteessa takanaan koko Italian valtio. Asiantuntijat ovat jopa sitä mieltä, että jos Ferrari vetäytyisi radoilta, saattaisi koko laji kuolla sen mukaan. Italiasta tulee muun muassa ranskalaista Renault-tallia johtava Flavio Briatore. Italialaismedialla on paljon valtaa. Kuljettajia heillä on 2. Giancarlo Fisichella ja Jarno Trulli. Italialaisia löytyy oikeastaan joka puolelta varikkoa. Myös Australian Grid Girl-kisan voittaneen Melissa Pivan juuret ovat Italiassa. Suomen Grid Girl-kisan finalistit valitaan paikalliskarsintojen ja internetäänestyksen kautta. Seuraavassa aiheesta lisätieto. NTV3 on mukana tuomassa Suomeen kansainvälistä Formula Glamouria. Nyt sinä voit osallistua Suomen ensimmäisen Foster's Grid Girlin valintaan äänestämällä suosikkiehdokastasi Maikkarin sivuilla. Äänestämällä osallistut kilpailuun, jonka voittaja lennätetään 2004 yhdessä Suomen Foster's Grid Girlin kanssa keskelle formulamaailman suihkuseurapiirejä ja seuraamaan Silverstonein Grand Prixtä aitiopaikoilta. Formulamaailman jetset-elämä odottaa uusia suomalaisia. Äänestä osoitteessa www.mtv3.fi/f1. Sitten onkin aika vilkaista, mikä on tilanne nettiäänestyksessä. Kärjessä on tällä hetkellä Marjukka Miilumäki. Ääniä hänelle on kertynyt parisen tuhatta. Äänestys päättyy 11. lokakuuta, joten vielä ehtii hyvin ottaa osa. USA:n GP ajetaan Indianapolisin radalla. Se tunnetaan parhaiten Indy 500-kisan näyttämönä. Formula 1:n osakilpailuja siellä on ajettu kaikkiaan 14 kertaa.
kuoliosuus tekee Indistä ainutlaatuisen F1-ratojen joukossa. Täällä huokuvat historia ja perinteet. Indianapolisin rata on rakennettu legendaarisen ovaaliradan sisäpuolelle. Lähtö suoraan osa ovaalirataa. Nopeus nousee yli 300 km tunnissa ennen ykkösmutkaa ja sykeröistä radan sisäpuolista osaa. Nopeus on noin 95 km tunnissa. Pieni kiihdytys ja kakkosmutka vasempaan. Ja jatkuvasti kiihdyttäen kolmosmutkan läpi 210 km tunnissa. Jarrutus nelosmutkaan, ajolinja reilusti ulkoa, kaasua koko ajan lisäten. Pieni jarrutus vitosmutkaan, vauhti on noin 170 km tunnissa. Edessä on pitkä puoliympyrämuotoinen kuutosmutka, jonka jälkeen tiukka jarrutus takasuoralle aukeavaan seiskaan. Takasuoralla nopeudet eivät nouse yhtä huimiksi kuin lähtösuoralla, mutta vauhti kiihtyy kuitenkin 300 km tunnissa. Suoran päässä kova jarrutus, jonka jälkeen seuraavat todella hitaa täsmut. Ensimmäinen oikealle on 80 km tunnissa, toinen vasemmalle 95 km tunnissa. 11 mutka on viimeinen hidaste ennen radan yhtymistä ovaaliin, nopeutta noin 130 km tunnissa. Mutkan jälkeen jalka on siirrettävä nopeasti jarrulta kaasulle ja piittää se siellä reilusti doseeratun kaarteen sekä 900 metriä pitkän pääsuoran ajan. Autosta otetaan kaikki irti 10 000 ihmisille rakennettu katsomon edessä. Ja uusi kierros alkaa. Veikkaajat luottivat tänään Räikköseen. Kimi oli Super 2-sarjan pelaajien selvä ykkösvoittaja ja suosikki. Kisan kahden kärkeen pelattiin myös Montoya ja Barrichello. Eilisessä supertriplassa kerroin oli huikeat yli 26 000, joten ainakin siinä kohtaa pelaaminen kannatti. Ja sitten formulavakio. Tällä kertaa minkään parin oikeaa merkkiä ei arvota. Ja poimitaan sieltä pari Räikkönen Sumi. Näköjään 59% formulavakiopelaajista uskoo Kimin voittavan Sumin. Toivotaan, että pelaajat ovat oikeassa. Ja sitten uutisia ja aloitetaan heti mukavilla sellaisilla. MTV3 F1-kommentaattorilla Jyrki Järvilehdolla nimittäin riittää edelleen vauhtia. Järvilehto voitti tänään Miamissa parinsa Johnny Herbertin kanssa Amerikan Le Mans-sarjan osakilpailun. Voitto oli parille kauden kolmas. Paljon onnea Jykällä. Ja sitten formulaa. Maailmanmestaruustaistelun kannalta tämän illan kisalla on suuri merkitys. M-pisteissä kärjessä on tällä hetkellä siis Sumi. Montoya on toisena, 3 pistettä jääneenä. Kimi on kolmas, 7 pistettä Sumista. Vain tällä kolmikolla on enää mahdollisuus voittaa tämän kauden mestaruus. Räikkönen saattaisi paremmalla tuurilla olla M-pisteissä jo kärjessä. Euroopan GP:ssä Nürburgringillä Kimi nimittäin joutui keskeyttämään moottorin hajotessa ylivoimaisessa johtoasemassa. Asia on varsin hyvin tiedossa myös tallin puolella. And remember, I mean, he still would lead the championship if it would not be for the engine failure at the Nürburgring, where he was comfortably leading. And this is already 11 or 12 weeks ago. And with these 10 points in his pockets, he would have been the leader of 12 weeks in a row. Jossittelu ja muukin spekulointi on tietysti aina melko turhaa, mutta tehdään sitä silti vielä hetki. Mikäli tänään tultaisiin maaliin aikajojen mukaisessa järjestyksessä, nousisi Räikkönen MM-sarjan kärkeen. Kisan jälkeen Räikkönen johtaisi MM-taistelua pisteen erolla Sumiin ja Montoya. Mutta, jotta totuus ei unohtuisi, on syytä muistuttaa mieliin, että Sumilla on jo tänään mahdollisuus varmistaa 6. maailmanmestaruus. Sumi juhlii tänään mestaruutta, mikäli hän voittaa kisan ja Räikkönen on korkeintaan 3. ja Montoya 6. Mestaruustaistelu on ohi myös siinä tapauksessa, että Sumi on 2. ja Räikkönen on korkeintaan 4. ja Montoya 8. Mestaruudesta taistelevasta kolmikosta Sumin saavutukset ovat luonnollisesti aivan omaa luokkaansa. Montoyan ja Räikkösen F1-urat puolestaan muistuttavat melkoisesti toisiaan. Heitä kaikkia yhdistää poikkeuksellinen nopeus. Kolmikon kokenein on totta kai Michael Schumacher. Hän voitti ensimmäisen 5 mestaruudestaan jo vuonna 1994. Kilpailemisen autourheilun kuninkuusluokassa Schumi aloitti vuonna 1991. Juan Pablo Montoya siirtyi ykkösiin vuonna 2001. Vuonna 2000 hän ajoi kartsarjassa ja voitti Indy 500 kilpailun heti ensi yrittämällä. Ensimmäisen formulakauden jälkeen hän oli loppupisteessä 6. Viime kaudella hän oli 3.
Trion kolmas lenkki on Kimi Räikkönen. Hän on kiertänyt Formula 1:ssä yhtä kauan kuin Montoya. 23-vuotias suomalainen ei paljoa jaarittele, vaan antaa tekojen puhua puolestaan, kuten Indin paalupaikka osoittaa. Schumacherin mestaruuksista kolme viimeistä on tullut peräkkäin. Takana on 193 GP:tä ja niistä hän on voittanut uskomattomat 69. Montoyalla voittoja on plakkarissa 3, näistä 2 on tältä kaudelta. Räikkönen on voittanut urallaan yhden kilpailun, eli tämän kauden alussa Malesian GP:n. Nyt on vuorossa 49. Grand Prix. Eilinen paalupaikka oli hänelle toinen. Tänään Räikkösellä on loistava mahdollisuus lisätä voittosarakkeeseen yksi merkintä. Näin on. Räikkösen tämän kisan viikonlopun alku ei kuitenkaan luvannut hyvää. Vauhti oli kadoksissa ja pahimmat kilpakumppanit kaukana edessä. Kimi piti kuitenkin tavoilleen uskollisena päänsä kylmän. Kimi Räikkönen lähti USA:n GP-viikonloppuun MM-sarjaa johtavan Michael Schumacherin kakkoshaastajana. Hän paineli perjantain kostean aikajon jälkeen topakoin askelin, 9. sija ei luvannut hyvää. Myös lauantain vapaissa harjoituksissa Räikkösellä ja McLarenilla oli pulmia, sijoitus 6. Vauhti kuitenkin löytyy, kun sitä eniten tarvittiin. Aikajon 1. sai myös tallipäällikön myhäilemään. Well, I think obviously a little bit shorter practice because of the weather. And it just made progressive improvements on the car. And obviously Kimi did a great job, so it's best place to start the race from. But it's going to be a tough race for everybody. No joo, ettei se eilenkään oikein toiminut, että nyt aika, jos se toimii ihan suht hyvin, että ei voi valittaakaan kuin ykköspaikalla. Räikkönen uskoo paalulta äkäiseen starttiin. Meidän lähtöjärjestelmät on paremmat kuin niitä ja vielä kun ollaan puhtaalla puolella, niin eikä meidän pitäisi olla ihan turvassa. Muut mestariehdokkaat, Montoya ja Schumacher, lähtevät taaempaa. What kind of a race do you expect? Any special maneuvers from Montoya or Schumacher? Well, Schumacher should be far enough back not to be a threat in the first lap, but it's going to be a tough race, there's no question that you know, the Bridgestone's a very good tire here and it's going to be all about tires tomorrow. Tällä varikolla on tietysti pyöritelty pohdintoja myös siitä, ovatko mestaruustaistelua käyvät kuljettajat liikkeellä hyvinkin erilaisilla polttoainemäärillä. Nuo arvottelut voidaan pian lopettaa, sillä H-hetki lähestyy ja kauden viimeistä edellinen GP täällä Indianapolisista starttaa. Räikkösen mielestä spekulaatio on ollut ylipäätään turhaa. Kyllä me ollaan ainakin ihan hyvällä määrällä bensaa liikenteessä, ettei me sen suhteen ole mitään ongelmia. Indianapolisissa on kerran juhlittu suomalaisvoittoa. Vuosi oli 2001 ja kuskina tietysti kaksinkertainen maailmanmestari Mika Häkkinen. Neljännestä ruudusta kisan startannut Häkkinen ajoi varmasti ja nousi osin muiden keskeytysten, mutta ennen kaikkea hyvän taktiikan ansiosta kisan lopussa kärkeen. Toinen oli Schumi ennen Coulthardia. Räikkösen kisa päättyi keskeytykseen. Voitto jäi Häkkisen uran viimeiseksi. Kaikkiaan maamme laulu soi Martin Laakson suuren miehen kunniaksi 20 kertaa. Hienoja fiiliksiä, toivottavasti tänään luvassa sama. Nyt vielä Kivin aivan viimeisimmät mietteet ennen kisaa. Teittekö viimeistä taktiikkaa Davidin kanssa? Ei mitään. Tuntuis, että on hyvä fiilis kaiken kaikkiaan tiimissä. No on tietenkin ihan hyvä, että keli saisi olla tietenkin vähän parempi, että lämpöisempi, mutta katsotaan nyt, eikä ne renkaat toimi tässä kelissä ihan hyvin. Miten syöllä nukuttiin? Ihan hyvin, ettei mitään ongelmia. Minkä verran sä oot miettinyt tämän päivän kisaa ja lähtöpaikkaa ja taktiikkaa? No en mä nyt hirveän miettii. Katsotaan, miten se lähtee käyntiin se kisa siitä, että mä uskon, että meidän pitäisi ihan hyvät startit olla, niin sitten se siinä lähtee. Menee. Niin, sehän olisi hyvä, kun saisit vedettyä paniksen siinä perässä myöskin ohi Rubensi. Niin, katsotaan mitä siinä tapahtuu, ettei sitä ikinä etukäteen voi tietää, että sittenhän se näkyy. Kuis paha toi eka mutka sitten oikeesti on? No ei se nyt läheskään niin paha kuin Monsassa esimerkiksi, että se on vähän tiukka, mutta on siitä aina kaikki selvinnyt hyvin. Kyllä mä uskon, että tietenkin aina voi sattua kaikkea, mutta kyllä mä uskon, että se menee ihan hyvin. Onnea Kimi kisa! Näin on. Onnea Kimille, peukut pystyy Kimille. Katko oikein vuorossaan USA:n GP.